Arvoisa puhemies, haluan ensinnäkin kiittää raportööriä asioiden sujuvasta ja rakentavasta hoitamisesta neuvottelusta. Niitä käytiin jonkun aikaa, ne olivat haastavia, mutta nopeutta tarvittiinkin näiden käsittelyssä siksi, että näiden yhteishankkeiden aloitus on myöhästynyt vähän muista kuin parlamentista johtuvista syistä. EU:lla on vahva pohja perustutkimuksessa, jota määrätietoisesti kehitämme. Mutta on ensiarvoisen tärkeää, että tutkimusta syntyvät tulokset saadaan käyttöön. Siihen tarvitaan soveltavaa tutkimusta sekä yrityksiä ja osaamista edistämään innovaatioita, niiden kaupallistamista ja niiden tuotteistamista. Juuri tästä yhteisyrityksissä on kysymys. EIT ja EIC:n ohella kumppanuudet tutkimusorganisaatioiden ja teollisuuden kanssa ovat instrumentteja, joilla voidaan vastata tähän tarpeeseen. Euroopan on syytä yhdistää voimansa strategisesti tärkeiden alojen tutkimuksessa ja kehittämisessä ja näin synnytettävien hedelmien nopeassa hyödyntämisessä. Nyt tehtäviltä panostuksilta voimme odottaa, että saamme aikaan eurooppalaisia ratkaisuja meitä kohtaaviin maailmanlaajuisiin haasteisiin. EU:n ilmastoponnistelujen kannalta pidän erityisen tärkeänä sitä, että Euroopan kiertotaloutta ja biopohjaisia ratkaisuja edistävä yhteisyritys on mukana asetuksen 9 strategisen aloitteen kanssa, 9 muun strategisen aloitteen kanssa.